Vapauttuusti ei pala. Hei, ihan oikeesti. Mennään nyt pois täältä. Se on taas jännittävä hetki. Mitä täällä tapahtuu? Sieltäkin on hävinnyt muuten se poliisin vanha antenni. Se oli ennen tossa. Nyt siihen on näköjään tullut tällaisia GSM-tukiasema-juttuja. Siinä oli ennen Rysä ja Lahti. Sieltä tuli Suomen tietotoimiston reaaliaikaisia uutisia Lahti kaupungista. Sitä oli oikein mukava kuunnella ja sitä pääsi nautiskelemaan aitiopaikalta sitä Lahden elämää ja lähikuntien elämää. Eikä se ollut sen kummosempaa tehdä ajoneuvotiedustelu, kun huutaa vaan. Sitten, se oli vielä hyvä, kun niillä oli kaksi kanavaa. Rysää kuunneltiin vaan silloin, kun tai partiot kuunteli Rysää vaan silloin, kun niillä oli kyselyitä menossa. Niin ei sinne tarvinnut sanoa mitään muuta kuin Rysä 222. Ja sitten se vastasi sieltä se toimistovirkailija ja sitten vaan sanoi rekisterinumeroja. Sitten pystyi omat henkilöhautkin muuten kyselemään helposti tolleen näppärästi. Ei muuta kuin henkilöturvatunnusta kehiin. Ja sitten kun jos sattuu olemaan haku päällä, niin sitten pystyy vaan sanomaan, katsotaan saadaanko vielä koukattua sitä tuosta kyytiin. Ja sitten vaan ilmoitti, että pääsi livahtamaan. Oli se hieno tietoturva. On se vähän parantunut poliisilla, mutta samaa ralliahan se on vielä nykyäänkin. Kyllä noita tietoja tuolta saa, jos haluaa. Ja se oli jo tosiaan tossa. Tossa oli. Muistan vielä Hanskinkaa kuunneltiin ahkerasti täältä tulevia yleisradio-ohjelmia. Soi sitä aikaa. Sieltä saa leipää. Täältä nimittäin. Vieläkö taksien linkki muuten on tossa. Lahden Ulataksin linkkimastohan on ollut tossa pitkän aikaa. Tai ainakin 80-luvulla se oli tuolla. Mutta ajat muuttuvat, nykyään sekin taitaa olla digitaalista jo. Tosin on niillä puhekanavakin, mutta sieltä tulee niin kuivaa tavaraa nykyään, ettei sitä jaksa kuunnella. Oli kiva kuunnella, kun taksi menee. Toivottavasti ei pala. Ei ihan oikeesti. Mennään nyt pois täältä. Kyllä tästä nopeasti pääsee. Tai jos se vaikka sammuu. Mikä toi juttu on? Täällä on varmaan kytkin luista. Hei ihan oikeesti, mien huoli enää tämänkaan ajaa. Mikä toi juttu on? Kytkin luistaa. Eihän sit tommoset savut voi tulla. No vanha kone ja vähän ohivuotoa ja tollasta niin. Just joo. Voidaanko pysähtyä kattoo palaaks tää hirveen leku? Kyllä tossa on 112 auttaa sitten just jos näin sattuu käymään. Siis ihan oikeasti näkee, että meni itkemään. Ai miksi? Sydänkin. Ne on nää vanhat autot. Joo, ei vähän oo mikään vanha auto tolleen tee, että se alkaa kärjymään. Nää välillä polttaa just vähän öljyä ja tiedäthän se sen, että pitää se öljykannu olla aina mukaan. Nyt tää ei täs toimi tää aika. Niin, miksi se piti avata? Ei. Miksi se piti avata? En mietiä nyt, että sitten ei saa avata. Haluan auta kädellä vähän. Siis et sinä ole sanonut, että ei ikkunaa saa avata. Jos siinä on punainen nappi, missä lukee tällä painan, niin miksi pitää painaa?
Ei tästä tule mitään. Ei mitään. Voit sä auttaa? No niin, ethän sä silleen sitä, jos sä työnnät sitä, sunhan pitää ottaa huomioon se kulma. Mikään kohtiin. Noniin. Mut kun sä annat sen päätyä, tämä ei saa laskea. Sun pitää nostaa niinku täältä päästä. Ja otat sormet pois välistä. Noin. Kiitos. Nyt älä koske nappua. Ennen kuin se on korjattu. Kyllä se ensi kesää mennessä kuulut toimii. Tää on kulta hyvä auto. Paljon elämää helpottavia ominaisuuksia. Mites puhuit siitä nitropurkista? Niin, että tarvitsin nitropurkin tänne autoon kohtia sydämestä. Tää on ihan kauhea. Näissä vanhoissa autoissa nyt voi olla tollasia tuprahuksia. Kato, kun näissä on kaikkia saasteenestojuttuja, ne polttelee niitä pois ja näin. Nyt jo naurattaa, mutta olisit tuonut sanoa ja varoittaa. Kamala. Hei, kato, me on kaksi kertaa. Hei, jos sä menet laittamaan saunan päälle, laitat sinne vähän koivuhalkoa ja tollaista, niin siitäkin pian tupru tulee. Toivottavasti se tulee sieltä piipusta sieltä ylhäältä, mutta joskus se tulee sieltä luukusta sisään. Säikähän, jos me on nähnyt kaksi autoa, mitkä palaa tuolla. Niin mitäs kävi? Ne niinku vaan paloi ja sit tuli piipa auto siihen ja sammutti ne. Ja elämä jatkuu entisellä tavalla. Mielähän nyt kattoo joulusuklaa. Mitä joulusuklaata? Valoja. Jouluvaloja. Jos siellä olisi yhtään jäljellä. Ihanaa, kun sä pääset taas Lidliin vähän soppailemaan. Meillä pitäisi olla kyllä GoPro, me voitais laittaa ton kurkurin päähän sellainen. Niin saatas kuulkaa ihmiset vähän kontenttia. Milloin on Ranskan perunat vähän hiiltyneitä ja milloin mitäkin. Ei kai. Kurkurs real life, Sannen. Siinä olisi monen ihmettelemistä. Jos mä jättäisin tää. Onks liian pitkän matkan taas? Ei ole, kun mä polttelen hermosavut. Pakko. Voisit tehdä mullekin hermosavut? Siä voit kyllä ihan itse kääntää, kun mulla menee sen aikaa tuolla aikaa. Mä en käännä sun yhtään mitään, kun se pelästyttää. Ja oikein nauraa täällä. Kuuntelen nyt. Elämä helpottuu, kun tiedetään, että tuolla takana oli kaiken näköistä estettä. Toi kyllä pitäisi toi vepasto melkein saada silleen, että se ei oikeasti lähde käyntiin. Kun moottorilla mä se käyntiin, se pitäisi saada silleen, että itse pitää aina painaa se päälle, jos haluaa. Se olisi ehkä vähän parempi juttu. Nytkin tässä lämmitellään tätä, niin saadaan ne lämpimät lähdöt. Sitten kohta mennään muuten käymään Prismassa. Ai ai. Polttaako raha? Ei se polta, mutta on kaikennäköistä. Voisit taas illalla olla iloisesti niin kuin meillä. Isänpäivä tulee karkkutarvikkeet. Kato meesu! Sitten kun sulle ei ole talvella yhtään sen niin kalliimpi maku, kun pitää mansikkakakkuun saada. Kato. Meesu! Pisa meesu! Niin ja sit paperitähtäjä pitää kattaa. Mutta poikien puolella siis.
nyt pitäisi löytää vihreä valo tuosta. Perjantai. Miksi tuossa palaa punainen, joku vaikka ei siinä ole auto? Kato, en mä varmaan tonne enää pääse. No ja me mennä täältäkin puolelta. Me tykkään mennä aika sen käytöllä. Mistä tuossa palaa punainen? En kuule teijä. Soita ja kysy. Voisit sä soittaa ja kysyä? Niin, voihan niihin häiriö tulla. Ai voi. Sanota, niin, että keskustellaanko nyt koko päivä tästä samasta viimeistä. Varo. Varo. Mitä varo? Tää on parkkiruutu ja mulla on jarrut ja mulla on tässä monen näköistä erilaista hallintalaitetta, millä mahdollisen konfliktin voi välttää.